Moi kaikille! Mun nimi on Ilona Malinen. Mä oon 23-vuotias ja mä opiskelen kauppatieteitä Aalto-yliopiston Mikkeli-kampuksella. Ja mä hain Accentureen kesätöihin viime keväänä, koska mä oon tosi kiinnostunut retailista ja varsinkin omnichannel retailista. Ja mä olisin ollut mukana yrityksessä, joka auttaa toisia yrityksiä digitalisoinnissa. Ja sen lisäksi mun yksi hyvä kaveri oli ollut täällä kesätöissä ja se oli kehonnut tosi paljon. E-commerce-tarjousten teossa. Mä oon tehnyt käännöstyötä, mä oon tehnyt paljon markkinatutkimusta ja Microsoft PowerPoint on tullut tänä kesänä erittäin tutuksi. Parasta tänä kesänä on ollut kaikki tapahtumat, mitä meillä on täällä Accenturella järjestetty. Et jo heti mun ensimmäisellä viikolla mä pääsin mukaan semmoiseen hyvinvointipäivään Long Weekille. Sitten meillä on ollut työpaikkasuunnistusta ja tosi paljon eri juhlia myös kesätyöläisille. Mut sit sen lisäksi on ollut tosi kiva, että on päässyt oikeasti mukaan työelämään. Että on nähnyt mitä konsultit tekee ja miten projekteja hoidetaan ja myös miten asiakassuhteet hoidetaan. Et se on ollut mun mielestä tosi mielenkiintoista. Mun vinkki uusille hakijoille olisi se, että yrittäisi hakemuksessaan mahdollisimman hyvin korostaa semmoista aitoa innostusta jotain alaa kohtaan. Se voi olla markkinointi tai programming tai retail niin kuin se oli mulla, mutta se, että yrittäisit myös osoittaa, miten se on esiintynyt se innostus joko sun opinnoissa tai aikaisemmassa työstä, jopa harrastuksissa. Se myös intohimosta jää aina tosi positiivinen vaikutelma.